tervepä terve. Mä tässä oottelen, että alkais tuo aurinko paistaa, mutta kun se nyt meni vähän pilveen. En mä nyt sitten taida hirveesti ottaakaan, että tulehän sitten huomenna taas aamulla näkyviin. No tämmösissä maisemissa nyt täällä töväillään ja äsken söi tosiaan salaatin tuolla noin ja hirveesti oli leipää, niin 4 euros. No eihän nyt niin halvalla kukaan syö, niin baari. Ja siellä oli niitä prätkäjengiläisiä, tuli hirveesti sinne. Tuolla noin, näette varmaan, kiikaatte sinne katseen. No, tämmöstä nyt ihan on tässä näin. Ja kyllä on hienoa tietä ollut. Ei kaikki moottorit keräilijät. Mutta ei voi mitään. Mutta hienoa on joo. Pysy kanavalla. Niin, nyt täytyy kyllä tunnustaa semmonen juttu, että vaikka on tuo navigeittori matkassa, niin nyt on kyllä pikoste Eurooppa vähän hukassa. Et mä en tiedä mistä mä sen löydän, mutta mun täytyy kaivaa tuo manuaalikartta. Siitähän se selviää. Pieni hetki vaan, niin... Eihän se sen kummosen tuttua.
very good. Time. When you write and you can see all your what you want. See. But now I put in there. So my wife can see also my good controls. Es mejor en, la, en el casco porque puede mirar para todos lados y grabar. Sí, no, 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 no. Casco, sí. Normal. Bueno. Bueno. Buen viaje. Buen viaje. Siinä oli paikallisia motomiehiä. Kuulitte varmaan, että ihan kunnon koneita. Si? Vaya bote. Vaya bote. Finlandés. De Helsinki. Si. Ni estuvo en Helsinki. Oh, bueno. Bueno. Mucho frío, sí, sí. Mucho frisa, sí, sí. Mucho ron. Ah, sí, ron. Y estuve casi, sí.